Mun on vaikea uskoa, mistä Tolonen olisi muuten saanut tietää. Mikä teidän sähköposti olikaan? Kato, ränne. Kyllä, kyllä. Sä oot hengissä. Ilmeisesti. Jumalauta, ihan hyvä, että oot hengissä. Sori, että se sun pelastusoperaatio meni päin vittua. Me luultiin, että sä kuolit. Ne. No mitä mä oon siitä saanut kuulla, ei kukaan mua ois yrittänyt pelastaa. No, Peruna, että kiitos sarasta pitistä. Kiitos tuolla paljon Peruna, että sarasta pitistä. Se oli ammuttu kuulemma pää. Patsuni, kiitos sarasta. Niin, ei kuulemma kukaan uskonut edes, että olisit selvinnyt siitä päähän ampumisesta. Ja siellä on kuitenkin ollut kuulemma erittäin kovaa ammuskelua, niin ollut tiukka paikka. Sitten siinä on kuulemma poliisitkin tullut. Mielenkiintoista. Mistäköhän ne oli saanut tämän informaatiot, että mua ammuttu päähän? Ehkä ne on nähnyt tai luullut. No on nähnyt, että mua ammuttu päähän, vaikka mua ammuttu päähän. En mä tiedä, onko sua ammuttu päähän, mutta se on hienoa, että sä oot hengissä. Onkin todella vaikea uskoa sua noiden sun lauseiden läpi, mutta me ei varmaan kummatkaan arvosta toisiaan, me enää pätkän vertaa tuon SFC-keissin jälkeen. Eiks näin oo? Sehän riippuu ihan susta. Kuin, mitä sä tarkoitat? No, just mä sanoin, että se kaikki riippuu ihan susta. Selitä. No, jos SFC sanoo, että sä oot kertonut meille, että vittu, poliisi tietää asioista ja mitä kaikkea, laittelit Twitteriin viestiä ja kaikkea tämmöstä. Ja sulla ei käynyt mielessäkään, että joku on laittanut mun nimissä sen Twitterin viestin? Kyllä mä nyt sen tiesin, että ne on vittu uhannut laittaa sut sinne Twitteriin. En mä nyt saa tänään mikään tyhmää oo. Pidätkö sä mua ihan aasina? No jos sä oot mennyt uskomaan kaiken, mitä SFC on puhunut. Mut on kidnappattu 4 kertaa. Mä en oo kertaakaan sanonut mitään muuta kuin äijän nimen sen jälkeen, kun mä olen oikeesti kuppinuriin sen jälkeen, että te kertoo mulle jengialueesta. Mä en oo kertonut mitään muuta. Ja sitten SFC menee puhumaan musta paskaa ja äijä uskoo sen. Hei. Me ei olla vielä keskusteltu näistä asioista. Mut pointti tässä nyt on, Ränni, se, että mä en voi tietää, mitä sä oot puhunut tai et oo puhunut. Niin, koska sä et luota mua edelleenkään, vaikka mä oon saakeli en mäkään luota suhun sen jengialueen jutun jälkeen. En mä luottanut mihinkään, mitä sanot sen jengialueen jutun kuuntelepa, jälkeen. Kuuntelepa. Niin kuin me Pertin kanssa silloin sulle keskusteltiin, meillä ei ole hevon vittuakaan mitään jengialueita. Mun on vaikea uskoa se, koska joka ikinen jengi, joka mut on napannut, on naureskellut mulle, kun mä oon sanonut niille, että mä en oikeesti tiennyt, että on joku bändittien alue, missä ei saa myydä. Ne on nauranut päin naamaa. Kaikki on tiennyt sen, mutta yllättäen sinä tai Pertti ette tiedä tästä asiasta, vaikka äijän pyöränässä piireissä varmaan ties kuinka kauan. Mun on vähän vaikea uskoa sua. Ränni, silloin kun mä olin moottoripyöräkerhossa, kyllä. Meille sanottiin moottoripyöräkerholle, että älkää te katsotaan, mutta koska mä erosin moottoripyöräkerhosta, niin sen jälkeen meillä ei ole mitään alueita ollut. Ei meitä vittu, me ollaan jokainen on myynyt ihan missä haluaa huumeita. Voit sitten meitä ketään kiinnostanut joku banditsi, missä me myyhän. Niin kuin me sanottiinkin sulle. Mä vaan sanon sen, että sen jälkeen kun mä sain kuulla näistä jengialueista, mä en ole luottanut enää teihin ollenkaan. Te varmaan ajattelette Pertiä muiden kanssa, että mä oon se, joka on nyt pilannut kaiken, koska menin sanoa sun nimen banditelle. Kyllä mä mokasin. Mutta mä olin niin vihana, kun mä sain kuulla sitä jengialueesta. Joku olisi viittynyt niistä mulle puhua, edes vähän jotain, antaa osviittaa, niin tämä kaikki olisi ollut aivan turhaa. Mä en olisi koskaan saanut sun nimestä, en varmasti olisi kenellekään sanonut sitä. Ja sen jälkeen mä en luottanut kenenkään enää koko poppoista, paitsi Uunoa, mä en usko Uunokaan enää. Miksi et sä luota sun hyvään ystävääsi? Sen takia, että kun mä pääsin eilen sairaalasta, oli tasan
4 ihmistä, jotka tiesi, että mä oon elossa. Uuno ja 3 SFC:n jäsentä. Teeks mitä? 3 SFC:n jäsenet tiesi, että sä oot elossa. Miksi ihan vitussa? Se ei kuulu nyt tähän eli asiaan. Eli sä teet SFC:n kanssa yhteistyötä, ei vittu. Jos mä tekisin niin. SFC:n kanssa yhteistyötä, mä varmaan menis tapaamaan Perttiä. Niin, no. Mä voin selittää hei, sulle. Kuuntele. Jännä juttu, että sä sanot mulle noin, että SFC tietää, että sä oot hengissä. Miksi ne tietää, että sä oot hengissä? Nehän ampu sua, jumalauta. Ampu vai? Kyllä, SFC ampu sua. Joo, no mä oon kumminkin saanut infoa, mä en puhu nyt keneltä. Mutta kuulemma te ootte tullut sinne paikalle, saatanako siellä mukana. Ja kukaan ei ole tehnyt mitään elettäkään, että mä olisin yrittänyt pelastaa. Päinvastoin, joku on puukottanut mun vielä. Mä en tiedä, ootteko te vai SFC vai kuka, mutta joku oli vielä puukottanut mun alavatsaa. Hei, Ränni, rakas. Hommahan näin, että me tultiin sinne. Meillä oli tarkoitus tappaa kaikki SFC-jäsenet ja ottaa sut mukaan. Mutta se meni tulitaisteluksi heti, kun me saavuttiin sinne. SFC rupesi ampua meitä kohti, tai mua kohti. Ymmärrätkö, että kun SFC aloitti saman tien ammuskelun, kun me oltiin siellä, niillä ei olisi mitään aikomusta ruveta juttelemaan asioista tai mitään. Niin. Mä en nyt voi luottaa mitään, mihin sä sanot, mutta onko sä kyllä, että mä en luota Uunoon enää? Hei. Niin nämä SFC-näjät tiesi, että mä oon elossa, sekä Uuno. Ja yllättäen samana iltana radiokanava vaihtuu, jota on käytetty viimeiset 4 viikkoa. Niin siitä mä päättelin, että sinä tai Pertti tiedätte, että meikäläinen on hengissä. Ja no, ainoa, joka tänne olisi voinut kertoa, on Uuno. Mä voin sen verran sulle sanoa, että mä oon saanut sen tietää ihan muualta kuin Uunolta. Sanotaanko näin? Mä oon saanut yhdeltä henkilöltä sen tietää kaupungissa. Se ei ole Uuno. Jepulis, tässä on vaan se outo juttu, että mä en ole puhunut kenellekään muulle kuin Uunolle ja näille SFC:n kavereille, että tietää, että mä oon hengissä. Mulla on hiukset kasvanut, kun mä oon koomassa, mä oon värjännyt ne, mä oon kasvattunut parran, mä oon vaihtanut vaatteita. Mä en ole puhunut kenellekään muulle. Niin miten sattumoisin? Totta kai pelkää. Niin miten sattumoisin joku sun tuttava ei saanut tietää, että mä oon elossa? No ei sillä mitään väliä. On sillä vähän väliä. Kun se ei ole käytännössä mahdollista. Ellei sulla ole poliisissa tuttavia, jotka on ottanut jotain mun runkonumeron prätkästä ja siitä päätellä mä oon elossa. Ei se muuten mahdollista. No, ei sillä mitään väliä, mutta edelleenkin SFC ampui sua. Meillä oli tarkoitus tappaa kaikki ne, ketä siellä oli. Siksi meitä tulikin 3 eri autolla eri suunnista. Sillä ei ole mitään väliä. Mutta koska se meni semmoiseksi ammuskeluksi, siinä oli vaan pelastautuminen kyseessä. Ymmärrätkö? En ymmärrä. Mä nyt kiinnostaa se, että jos sä haluat ottaa yhteyttä, niin se heti mainihet mulle, että sä olet kertonut 3 SFC-tyypille, että sä olet hengissä. Eli sä teet jotain yhteistyötä niitten kanssa. Niinkö? Ei, en tee. No, suoraan sanottuna, mä olisin halunnut SFC:ltä, että ne suojelee mua sulta ja Pertiltä. Että mä olisin antanut teidän radiokanavan niille. Mutta sen jälkeen, kun se radiokanava vaihdettiin, niin ei mulla enää mitään. Ja mä luota kenenkään, ennen siihen helvetin Uunoon enää. Et luota Uunoon, miksi? Koska, kuten mä sanoin, on tasan 4 ihmistä, jotka tietysti mä oon elossa. Ja sä oot jostain ollut tietää, että mä oon elossa. Ja SFC-äijät sitä varmasti ole sulle selittänyt, niin jäljelle jää Uuno. Jos sä väität mulle, että ihan randomisti 4 viikon jälkeen vaihtoon sen radiokanavan ihan vaan huvikseen, niin en varmasti usko. Ei, no ensinnäkin jos lähdetään siitä, mä en voinut olla varma, tai kukaan meistä ei ole voinut olla varma, että oletko sä kertonut meidän radiokanavaa SFC:lle, ymmärrät varmaan. Mun on vähän vaikea uskoa se, kuten sanoin, sun äijät oli kuulemma nähnyt, mä oon ammuttu päähän, joka on todella jännittävää, koska
Itse tuon sairaalan ylilääkäri sanoi, että minua ei ole ammuttu päähän. Ei todella kuuntele. Mielenkiintoista tietää, miten te olette luottamaan elossa. Ehkä ne on nähnyt, kun se on ammuttu ja luullut, että se on ammuttu päähän. Jos se on näyttänyt sivusta tai kaukoa katsottuna siltä. Mut pointti on tässä se, että silloin kun sä oot ollut elossa, sähän olet voinut sanoa SFC:lle meidän radiokanava, ymmärrätkö? En, koska kun mä pääsin teholta, mä kuuntelin teidän radiokanavaa 3 tuntia. Sen jälkeen umistin silmäni tunniksi ja tulin takaisin, se radiokanava oli vaihtunut siinä aikana, joten en todellakaan usko tohon. Jos sä sanot mulle, että missä sä ottanut tietää, että mä oon elossa, niin me voidaan jatkaa ajan kanssa keskustelua. Mutta ennen sitä, kun sä selität sen mulle, niin mä en niinku arvosta äijää pätkän vertaa. On sulle rehellinen. Varmaan ymmärrät, että tämä porukka, mikä meillä on, tämä on aika lojaaleja toisilleen tällä hetkellä. Ei todellakaan ole. Mut kidnappattiin 4 kertaa, ja 3 niistä kukaan ei millään tavalla ottanut tikkua ristiinkään, että mua olisi autettu. Ekalla kerralla, kun se krokodiilien juttu, äijä tuli katsomaan, että onko mä kunnossa, ja se pelasti mun elämän. Sen jälkeen kukaan mua ottanut tikkua ristiinkään, kun mut on kidnappattu. Ei millään tavalla, kukaan teistä ei voinut vielä mua sairaalaan. Vaan on... Jeesus, luurin korvaa.